Moikka, on kaikki, tässä on Mr. Tops PV. Tänään pelataan sellaista nimeä kuin Rally Riker Dirt. Tämän mä latasin ihan tummissani tuolta Play-kaupasta. Latasin tällaisen peliä. Ajatellaan, että testataan. Että minkälainen peli tää on. Ei nyt mitään. Onko online? Otetaan sitten. Tää. Mitetään tää tästä nyt. Mistäs joka asuu itestä? Kyllä mä tiedän. Juma. Se on mikään helppo. Tietoinen kyllä. Tää ei oo mikään helppo, varsinkaan tällä hirveellä. Vittu. Pitää raada vaan hyviä aikoja. Mihin täällä pitää ajaa? Tuolla ylhäällä on kartta. Nyt pääsen sille. Hei, käänny nyt. Äläkää. Ehdotelkaa nyt mitä peliä mä pelaisin, kun ei oikein. Löytyy vaan joku peli. Ja kun ite oon näitä rallimiehiä, ei pysty ajaa autolla. On rallimiehiä, niin ei tänne aina kovaa tänne, niin latasin tällaisen pelin nyt sitten. Tykkää varmaan. Tää kyllä menee heittää lintossa tää auto. Ottaa vastakapaleen. Pistää noin, niin kyllä ei mene linto. Samaan. Aika loppuu. Ehdotelkaa nyt mitä pelejä pelaisin. Niinku ei oikein mitään peliä mitä vois pelata, kun ei oo. Niin ei vaan oo mitään peliä mitä pelata. Niin. No vedetään vielä toinen tästä. Vedetään toinen kisa tästä. Sitten lopetellaan tää video tähän ja sitten kun on tehty tää toinen video. Passit. Menen kattoo autoja. Tää saa 40 000 ja mulla on 10 000. Tänne on tullut uusia autoja. Okei. Kokeillaan tätä nyt seuraavaksi. Mikä onkaan, niin kokeillaan tätä seuraavaksi. Sitten lopetellaan. Tää video on jees, tää on tää. Tää voidaan pistää aika kovakin aika, kun mä oon aika usein tätä pelannut. Vähän lagaa, joten se voi. Ja kyllä tää heittää lintosta tää auto. No niin, ja ympäri. Vähän kyllä ylikovaa. Mä haluaisin, että ehdottelisitte jotain peliä, mitä mä pelaisin. Kun ei olekaan mikään hirveä. Ei oo mitään pelejä oikeastaan mitään.
Ui aika. Kyllä. Ei sitten pysy hallinnassa. Ei tippuakaan. Tolppa oli vähän lähellä. Ihan sitä. Nyt loppuu muuten aika kesken. Ja tää video on tässä. Tuonne on vielä pitänyt päästä. No, tää video oli tässä. Tykätkää ihmeessä ja tilatkaa minun kanavassa, että on vielä sitä tein. Me nähdään joskus siihen saakka. Moi moi. Ja muuten, että laittakaa tonne kommentteihin videoita, mitä pelaisin. No, nyt se on kuitenkin moi moi. Moi.